en ole virittänyt tätä ollenkaan. Jotenkin tulee kyllä vähän jälkeen. Joo. Hei, kokeillaan syksottu tälle. Mikäs on mun nimi? Jotenkin tosi vaikee, kun tää tulee jäljessä. Okei, kuulostaa äsken, jos katsotaan, mikä siinä oli niin meininki. Jotenkin tuntuu, että siinä ei ole ehkä ihan se virekkoa vielä. Joku sulla oli tuon sillä Henkko, vaikka en tiedä mikä. Mikä tässä nyt on? Sun puhetta. Mä nostin omaa. Joo. Stemmat. Joo. Eikö tuohon suuntaan pienemmälle? Mitä vittää? Mulla on aika hiljaa, mutta kyllä se vähän nousi, kun tosta päänti. Mullekin saa laittaa vähän kovemmalle. No, kokeilla. Walking through the narrow street, closing in your way. Se vähän muuttuu. Mitä tapahtui ne osissa vetämisellä? Olet mietin tässä. Nyt menee. Toi. There's a hunger between us, wide without a form, surrounded by serenity, the unknown fuzz. But I lost my redemption right to my wicked soul. But the buzz of this prison cell cannot chase my cause. I can't chase my... I'm searching for the other road. Vahvistin kräät. Niin jo. Petosalmi tulee hakkaa meitä. Nyt mä tiedänkin mikä. Joo. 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 Oh. Voi olla.
bring us back there where we came from. This time we both gonna fall. Poroppa. Siis nyt kohtaa.